aivan mahtavaa päivää kaikille. Se on Finn Arskets täällä. Ja nyt meillä olisi 4K-spessua. Elikkä me ajattelin, että me teen 4K:ksi omaan kakuun. Ja tässä niinku näette, tää on ihan puhas tämmönen kakku, tämmönen saatanan pohja. Ja tähän siis tulee öljyttyä tonnikallaa Asa Akira-tyylillä. Sitten tuota Crushed Pineapplea, elikkä tuota saatanan ananasta. Sitten tämmöstä vanukasta. Trolli näitä karamelleja, joilla me sitten laitan 4K lukemaan tuohon. Kermavaahtoa, sitruunaa. Ja siinä ne taitaa sitten ollakin. Mutta kumminkin aloitetaan sillä, että meikä laittaa kaikki nämä paskimmat jutut tänne alaosaan. Ja sitten yläosaan kaikki nuo hyvät. Elikkä otetaanpa nyt vaikka tällä näin tätä ekaksi. Tänne näin. Nyt ollaan tässä kakun parissa ja me vielä näytän minkälainen tästä tuli. Elikkä tämmönen tossa ei niinku varmaan saa mitään selvää, että tuossa lukkisi tuo 4K. Mutta kumminkin, nyt lähdetään syömään. Elikkä tässä oli ainekset ananas, sitruuna, kermavaahto, sitten trolli tuommosia karkkeja, tuommosia saatanan spagettikarkkeja. Sitten tuota kidius vanukasta ja mitähän muuta. Ei tän olla muuta. Mutta nyt, en tiedä muistinko sanoa tonnikalaa, mutta tonnikalaa vielä. Ja nyt lähdetään maistamaan tätä tämmöisillä ilmaislusikoilla. Ja tässä ei ole niinku haasteena mitenkään syödä tätä koko kakkua, koska meikä ei vitussakaan jaksaisi ja en tiedä miltä tässä maistuu. Niin mie syön noin niinku vaikka 5 tai 4 palasta näitä tästä, että miltä tää maistuu. Mutta nyt haju on aika semmonen. Tässä heti erottuu se tonnikala aika runsaasti, että tonnikala ja sitruunahaju tulee tässä heti niinku mieleen. Mutta nyt maistetaan. Siis tää on ihan vitun paskaa. Tää on kyllä elämäni paskin kakku mitä voi olla. Tässä maistuu eniten tää tonnikala. Hyi vittu! Otan tästä vielä pari tämmöstä palasta. Koska tätä ei kyllä vittu voi syö mitenkään koko kakkua, koska tää maistuu ihan hevon helvetille. Hyi vittu! Vielä vaikka viimeinen pala tuosta oikein iso keskellä. Nyt tää avustaa tällä toisella vähän. Tällä vaikka. No niin, tässä lähtee tämmönen iso nokare vielä viimeiseksi. Kyllä voisi antaa arvosanaksi se 1/5, koska tonnikala maistuu kaikista eniten. Tuli ehkä vähän ylimääräisesti laitettua tuota tonnikalaa tähän. Mutta nyt otetaan vähän kermavaahtoa mukaan, ettei kovin tonnikala maistuisi.
Hei vittu! Ei vittu tavallaan silmistä vettä. Hyvin vittu tämä jos tulee äsken oksennus. Hyi vittu! Joo. Tähän jäi tää mun kakunsyönti. Meikä jättää loput kavereille. Mutta tosi iso kiitos 4000 tilaajasta. Toivottavasti tykkäsit tästä videosta. Painakaa sitä tykkään nappia. Jos saatais 400 tykkäystä tälle, koska 4K, niin se on aivan mahtavaa. Ja kommentoikaa, jos voisitte syödä tätä kakkua. Ja jos tulee semmosia kommentteja, että hyi vittu, tai niinku, että joo, helposti tuo vois vetää, niin tehkää vittu siitä video. Tehkää se saatanan kakku ja tehkää se video siitä ja syökää. Niin sitten me voin uskoa, koska tää tonnikala maistuu tässä ihan saatanan paskalle. Niin mulla tällä kertaa enempää, että tykätkää edelleen videosta ja Finnarskatski kiittää kuittaa. Se on morjens.